aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkatalo kenttien superbonus. Seuraat KPV:n otteluennakkoa tulevan lauantain vieraspelistä, joka on Klubi 04 vastaan KPV. Ollaan Kokkolan keskuskentällä, jossa palloveikolla on hetki sitten loppunut harjoitukset. Otteluennokassa tänään KPV:n maalivahti Sergei Lazarev. Sergei, you guys just finished practice. How did it go? It went well. A lot of emotions, a lot of intensity as usual. Under Nick and Christian doing a really good job and everything going well. Good team spirit. Yes, that's nice to hear. You have any thoughts for the upcoming game on Saturday? Yeah, we're playing against a young team. They're gonna play a lot of, I can say, beautiful football. But the football is not about playing beautiful, it's about getting result. So we're gonna play our football and we'll see what's gonna happen. What's the most memorable game of the past season and why? The past season? Of course you're asking me because I played against Hoiko. So, of course, it was the cup game. If you're asking about the game for me, it was the game against Hoiko Tuk Spichler. So, yeah. Yes, no wonder why. I think we all remember that one. Tänään vietetään seurapaitapäivää ympäri Suomea. Teemapäivä kannustaa jokaista pukeutumaan töihin, kouluun ja omiin menoihin oman seuran päreen. Sergei, how are you going to celebrate seurapaitapäivä? I'm celebrating right now with you, wearing KPV logo, so it's my favorite club right now. Yes, nice. Thanks for the interview, Sergei. Kiitos haastattelusta. Kiitos sulle. Päävalmentaja Niklas Vidjeskog, sama kysymys sullekin tähän alkuun. Miten meni aamun treenit? Tänään oli loistava treeni. Käytiin paljon asioita, mikä on vähän niin kuin jäänyt vajaaksi viime peleissä, ja puolustuslinjan työskentely ja sitten murtautumiset. Ja saatiin paljon asiaa niin kuin tähän treeniin. Jes, se on hyvä kuulla, että siellä on hyvä flow sitten käynnissä loppuviikkoa varten. KPV:llä on 32 pistettä ja on toisella sijalla olemassa jatkosarjassa. Sarjan päätyttyä, millä sijalla KPV:llä on tavoitteena olla? No me tietysti haluttaisiin olla niin ylhäällä kuin mahdollista, että 7. ja on varmaan niin kuin teoreettisen mahdollista, että totta kai me haluttaisiin olla siellä todella ylhäällä, mutta tähdätään siihen 7 paikkaan. 4 peliä tosiaan jäljellä tätä kautta ja fokuksen pitää säilyä jokaisessa. Miten te pystytte sen säilyttämään? No pitää muistaa, että nyt nämä pelaajat pelaavat niin kuin oman sopimuksen jatkosta ja uusista tai haasteista, että nämä ammattilaisia kyllä se peli kun peli pitää olla niin kuin täysillä mukana, että en mä näe sitä niin kuin huolestuttavana ollenkaan. Minkälaisia ajatuksia sulla on tulevasta pelistä Klubi 04 vastaan? No se on mielenkiintoinen peli, että mä mielellään pelaan näitä vasta, jotka niin kuin haluaa pelata ja kehittää jalkapalloa. Ja siinä on niin kuin ryhmä täynnä nuoria Suomen huippuja. Että haasteellista tulee olemaan, mutta varmana hyvä, kiva peli varmana on tulossa. Yes. Mites aiot viettää seurapaitapäivää tänään? No en tiedä oikeastaan. Että eiköhän tässä vielä punnitaan tätä harjoitusten antia ja ehkä käydäänkin syömässä jossain, että seuravaatteethan on päällä koko ajan. Niin, se on vähän silleen, että Nikellä on seurapaitapäivä joka päivä. Kiitos haastattelusta, Nikke. KPV haluaa vielä toivottaa kaikille hyvää seurapaitapäivää. KPV matkustaa lauantaiksi pääkaupunkiin, jossa vastustaja odottaa Klubi 04. Ottelu alkaa kello 18.30 ja sitä voi seurata suorana Ruutu Plus-palvelun kautta.